moi. Se pusetelle ja tänään mulla on niinku 3X:n kolos, joka kuuluu Obelitikalle. Joo, tämmönen Bergin linja 88 on siis tämä kavusto. Joo. Tällainen. Nyt tämä on. Okei. pidempiäkin videoita kuin vaan. Tämä on erikoisempi tapaus vaan. Vähän niin kuin tunkaskulun jälkeen, mutta niin kuin
kyllä juo Thank you.
se van bugolt érni külön. Joo, kiitos.
solo puedo con el... Es que yo que tengo un... Yeah.